Terve. Saattapa silmiin Lidlissä sitten tämmönen uutuus. Tää on grillimestarin silisettär sulatajuustoviipaletta. Ja ajattelin sitten, että pakko tätä on maistaa. Ja tää niinkun maksi jotain 1,80 senttiä vaille tyyliin. Niin tässä on 200 grammaa, niin tässä ei tule mikään järjetön kilohintakaan. Tää on valmistettu Itävallassa ja tuolta löytyy sitten suomeksi, mutta kyllä on huonolla. Katsotaan nyt, tässä on 40% juustoa ja EU tietysti alkuperää ja UEU. Sitten suolaa ja onko tässä sitten sanottu mitä tässä on siiliä? Paprika uute, siili, aromi, paprika, suola ja sitten tolla, että jotain semmoista siinä oli. Mä yritin löytää tämän tekstin, mutta ei ollut tuon itsin sivuillakaan, että olisi saanut siihen pistää näytille, mutta ei tässä ollut mitään siilipitoisuudesta sanottu, mutta tehdäänpäs tämmönen juttu sitten vaan. Mä tein siitä koskenlaskia sipotle juustosta kanssa tämmöisistä niin kuin sulatajuustoviipaloista video. Mä laitan tänne kuvaukseen linkin, niin katsotaan onko tää niin kuin sitten no niin, mä oon lahjakas näissä. Kyllä tää ainakin lupaavalta näyttää. Mä en ymmärrä, että miksi ne täytyy pakata tämmöseen pussiin, kun laittais vaan niin kun väliin tämmösen, niin olisi paljon helpompi. Tähän jo vähän pääsi hajoamaan, mutta no, mä näytän seuraava, jos se lähtee ehjänä, mutta kai tästä ihan houkutteleva tuoksu tulee. Siis kyllä maistuu siili. Tää on niin kuin, tässä vähän näkee, että täällä näkyy kaiken näköistä kyllä sisällä. Tää on kyllä mä oon sitä aito silisettäristäkin tehnyt video. Mä laitan siitäkin kuvaukseen linkin. Niin siinä oli hyvä makusta juustoa, mutta ei siinä niin kuin kauheasti se sili sillä lailla maistunut. Että se oli vähän joka kuluttajalle, mutta muistaakseni, mutta tässä maistuu kyllä. Täytyy sanoa kyllä, että tässä on makua. Siis tässä maistuu niin kuin toi sili niin kuin pääpiirteitä. Tämä ei ole ihan mitään aloittelijan tavaraa, että jos ei käytä mausteita, niin en suosittele sillä lailla, mutta jos vähänkin käyttää ja tykkää pikkasen semmoista, tätä voi sanoa, että tämä on niin kuin lievästi tulinen meikäläisen makuun, siis mikä on tottunut, mutta katsotaan sitten semmoinen juttu, että mulla tietysti on täällä tää näin tämmönen halvispurkeri, mitä mä aina käytän näissä. Hyi helkatti, näistä tulee kyllä kauhea haju, kuten aukaisee. Kai se on tuo suojakaasukin osittain, mutta tää on tän näköinen. Tulee mieleen sellainen vanha lause, kun joku sanoo näistä, että nää on niinku vankilaa ja sairaaloihin, mutta no joo. Laitetaan tosta sitten. Mä muistaakseni laitoin sitä koskenlaskia sipotleeni.
pari siivua vai kolme, niin laitetaan nyt sitten tätäkin, kun saisi vaan auki tuon. Tai en tiedä, että se voisi kyllä ihan hyvin riittää yksikin. Mutta laitetaan nyt pari. Tämä on nimittäin sen verran kyllä sillain ärjyä lainausmerkeissä. Mutta tehdäänpä nyt sitten tuommoinen juttu, että lämmitetään. Yleensä näissä maku paranee sitten, kun on lämmittänyt. Mutta palataan kohta. Just sen verran, että jäiköhän tää kovin kuumaksi, tuli tietysti. Maistetaan nyt sitten, mitä tää sanoo. Tässä oli pari siivua. Mä sitä tosiaan sitä valion sipotelle laitoin kolme siivua. Mutta mä luulen, että tähän kohta sen maistaa, olisiko riittänyt yksikin. Kyllä tässä pari siivua ihan hyvä, joo. Kyllä tässä maistuu niin kuin toi silja. Täytyy sanoa kyllä, että tämä oli hyvä ja mä en tiedä sitten, onko tämä kausituote. Ei siinä kyllä lukenut mitään, että ei ollut sellainen kausituoteosiolla, mutta uutuus tämä kuitenkin on, että toivottavasti tätä saa Lidlistä sitten jatkossakin nimittäin. Tämä tuntuu siltä, että tämä menee jatkoon. Mä katsoin sitten Koskenlaskijan sipotlesta, niin siinä kommenteissa oli jo niin kuin sitä hinnasta ja sitten sehän oli siis kallista. Mä en muista nyt mitä se oli kilo, mutta ei se mulla kyllä niin kuin jatkoon on mennyt ja ei monella muullakaan. Mä sitä sain kyllä niin kuin kommentteja semmosia, että mä en ollut ainoa kukaan. Kenen mielestä siinä ei ollut niin kuin potkua. Että tämä pohjustuspuhe tarkoitti sitä, että mä suosittelen kyllä maistamaan niitäkin henkilöitä, mitkä ei saanut mitään irti siitä sipotlesta, että se oli niin kuin pettymys heille, niin tämä ei varmaan ole. Varmasti niin kuin semmoiset henkilöt, mitkä ei käytä niin paljon mausteita kuin esimerkiksi kun mä, niin riittää varmaan yksi siivukin väliin, mutta mitä enemmän tietysti haluaa sitä hekkua, niin sitä enemmän laittaa, mutta kyllä tässä pari siivua ja semmoinen meikäläisellekin ihan hyvä oli. Jos ei tämä jää miksikään kausituottajaksi, niin kun ei varmaan olekaan, niin aina kun tulee Lidlissä poikettua, niin varmaan ostaa tätä ja voi ihan varta vastenkin hakea. Niin kyllä tämä mulla jatkoon menee ja kyllä mä tosiaan suosittelen tätä, kuka vaan tykkää siitä silistä. Että tämä oli kyllä ihan semmoinen 9.5/10, jos antaa jonkun arvosana. Että suosittelen. Mutta tämmöistä taas tällä kertaa ja kiitos kun katsoit ja ei tässä sitten taas muuta kuin morjen.